Vastasinkin taas, nyt mä näin. Horse! Vastasinkin taas, nyt mä näin. Sigris! Sigris leikkee horse. Horse. Katsiikas! Katsiikas! Sofia! Katsiikas! Minä! Vaatan tuot narinkin. Ja mitä? Näin mä siitä. Vaattelet. Horse! Sigri kentti. Ojaa. Se väiken neiju. Mitä täällä tavantiin? Uidedaan. Yo, DJ Ryan Angelo, we kuulitte tähän välisikö täki, wow, sitten Angelo sen siinä, Angelo sen siellä, Angelo sen giga nurka peas, thank you very much. Tänään meitä, ja nyt ilmaa täällä. Hommet soja 20 grader. Oi, se ei ole vielä kyllä. Välillä. Kolla paljon vihmaa. Psykoa. Voi veisi paremmin. Mitä välillä? Jatkoin. Noita kaikki YouTubesta. Myyjästi. Seuraavaksi sitten sen kylmättäkennässä heti. Ja kun mä näin.